Jack? Joo, lähdetään. No tuu. Voisi olla. No mä voisin ottaa tän lautasen, tällaisen kirjan ja kai tällaisen jutun. Ja sit tämmösen harjan. Ja se maksaa 25 €. Siinä. Hei hei. Heippa. Mitä sinulle saisi olla? Otetaan simpakan ja lelun. Se maksaisi yhteensä 20 €. Tässä. Kiitos. Hei hei. Heippa. Heippa. Jollo. Mä haluaisin ton ponin. Okei, se maksaa vain 5 €. Anna 5 €. Tässä. Okei, no niin, saat ponnen. Heippa. Seuraava asiakas. Mä haluaisin ton talon, sitten tuon tipun lehti ja sitten rusetin. Ja haluatko vielä tämän nuken? Sen saa ilmaiseksi. Okei. Se maksaa 35 €. Tässä. Niin, kiitos. Hyvää päivän jatkoa. Joo. Mulla on paremmat nämä ostokset kuin sulla. Kato, mulla on tämmönen nukke ja sit mulla on tällainen rusetti, sit mulla on tämmönen lehti. Mulla on paljon paremmat Mulla on paremmat ostokset. Niin, mutta mulla on tämmönen ihana poni, jota on tämä lila kuin meidän silmät. Mä tykkään enemmän näistä toista näkökulista. Tää on punainen kuin mun lempikas. Tää on parempi. Mitäköhän noi tytöt tappelee? En mä tiedä varmaan, että kenellä on paremmat. Mulla on nyt paljon paremmat. Nyt sanon, että mulla on paljon paremmat. Mullapas. Mullapas. Just. Onks nää hienot?